Moi. Me käytiin Ärkioskella. Ja me löydettiin sieltä ihkoja pusseja. Eli me ollaan 1D:n faneja. Nämä on ihanat pussit. Me molemmat rakastamme Nialia. Ja tää on siis Cotton Candy Gum. Eli se on hattarapurkkaa. Ja sitten mä ostin tämmöstä Blame Blaster-juttuja. Tässä on vadelma ja sitruuna. Sitten mulla on omena ja mansikka. Joten aloitetaan maistelu. Ja tähän semmonen joten aloitetaan maistelu. Okei, eli ensimmäisenä me maistetaan hattarapurkkaa. Tietenkin. Meidän kohtalo riippuu siitä, mihin mä laitan tän. Tos sinne sisälle. Nää tuoksuu ihan mansikalta, kyllä. No tietenkin. Mä näytän minkälaista tää on. Eli tää menee tosi helposti rikki, eli tää on tällaista. Oi. Eli mä aloitan. Mä maistan tämmösen. Mäkin maistan. NYT:n. No. Isosta tollasesta tulee purkkaa, mutta mulle ei tullut, koska otin niin vähän. Mut on tosi hyvä. Ostakaa, jos olette 1D-faneja. Tai ostakaa ihan muuten vaan, tää on oikeesti hyvä. Ja sä kuvaat koko ajan vaan ittees. Sorry. Tää on hyvä. Tiedän. Joo, eli me saatiin nyt auki toiset. Eli seuraavaksi me maistetaan näitä. Eli ne on vaan tommosia tavallisia karkkeja vähän niinku. Mä en tiedä, onko ne edes kirpeitä, mutta... No niin, me otetaan eka vähän keltaisia, eli sitruunoita. Joo, Ota. mä otin 2. Jam. No niin, vähän kirpeitä. Vähän kirpeitä, mutta ei hirveästi. Mä en tykännyt. Mä tykkäsin, ne oli hyviä. Sitten me maistetaan Kuvat taas muakin vähän. vadelmaa. Sä tipputit sen. No. Nämä oli hyviä. Jep. No. Jos pystytte ostamaan, ostakaa, mutta nämä ei ole hirveän kirpeitä. Eli Vaikka tuossa sanottiin, että sour. ei oo. Sitten me maistetaan molempia. Me otetaan 1 vadelma ja 1 sitruuna. Siinä on mennyt vähän vadelmia sitten. Yritetään nyt saada, mä saan molemmat jo. Mä en tiedä, näkyykö ne siinä, koska mun kamera tai hän kuvaa mun kamerallani ja se on tosi huono ja kaikkea niin. On yhteen nyt. Hyvä. Se oli parempaa kuin noin yksinään. Nyt mä laitan sen kiinni. Ja nähdään kohta, mä menen avaamaan toisen tämmöisen purkin. Se. Joo, eli nyt mä sain avattua tämän. Kauniin purkin. Joo, eli siellä on vaan tommosia tavallisia niin kuin oudon näköisiä. Tällaisia palloja. Niin kuin... Joo, eli ensin me maistetaan mansikkaa. Yeah. Mäkin maistan. Tää on ihan sairaan hyvä. I like. Sitten tässä oli Omena. Mä katson nyt vääränä, mutta... niin kuin syötän ja sun. Sormet näkyy tässä. Sorry. Noin. Tää oli hyvä. Joo. Mä tykkäsin näistä kaikista, ei tykännyt melkein mistään. No, mä tykkäsin näistä vadelmasta ja mansikasta ja omenasta, mutta mä en tykännyt hirveästi sitruunasta. Mä tykkäsin näistä kaikista ihan sairaan paljon. Kiva, hyvä. Olisiko meillä ollut enemmän karkkia, koska tässä oli meidän kaikki karkki. Niin, me ostettiin aika vähän vaan. Joo, koska Mut seuraavassa jaksossa me maistetaan hedelmiä. Esim. Meillä on tuolla juuri nyt kasvamassa raparperia, nami. Kaikki No maistetaan kaikki maailman hedelmiä, mitä me nyt saadaan ostettua. Niin, tai sit löytyy. Niin.
Ja eli moikka, muistakaa kommentoida, tilata ja tykätä. Bye bye.